Mun mielestä yksi iso asia on se, että ihmiset tarvii uusia näkökulmia vanhoihin tuttuihin asioihin, ja sitä mä haluan ihmisille viedä. Ihmisen ajattelu itse kunkin, mä olen tietenkin mukana siinä samassa porukassa, meidän ajatus kapeutuu hyvin herkästi. Me luullaan, että meidän ongelmat on ainutlaatuisia tai kellään muulla ei ole yhtä hankalaa tai vaikeaa kuin just meillä tai minulla. Ja on tosi tärkeää välillä astua vähän ulos siitä omasta ajattelusta ja katsoa asioita vähän laajemmasta näkökulmasta, niin kuin kirjailija Veikko Huominen ohjeisti meitä. Niin kuin Kummeli-tiimi on aina ollut hyvin kurinalainen ja sellainen jämpti ja niin kuin säännöt ja sellainen tietty niin kuin tarkkuus, käsityömäinen tarkkuus on ollut niin kuin Kummelille aina oleellista sen tekemiselle. Se ei aina, lopputulos saattaa näyttää joltain vähän toiselta, mutta tosiasiallisesti Kummeli on aina ollut hyvin niin kuin jämptiä ja säntillistä toimintaa. Liike-elämässä itse asiassa ihmettelen sitä, että miksi toiminta on niin kuritonta. Sitten jos esimies huutaa, tai sanotaan näin päin, että jos viihdebisneksessä ohjaaja komentaa, että poikki, niin kaikki lopettaa heti toiminnan. Mutta monesti liike-elämässä on paljon työpaikkoja, että tiimivetäjä sanoo poikki, niin matka vaan jatkuu. Se on musta vähintäänkin mielenkiintoista. Että ihan kuka tahansa voi tulla ensinnäkin myyjäksi ja sitten vielä huippumyyjäksi, koska kukaan ei ole kiinnostunut mistään erityisistä ominaisuuksista tai osaamisesta. Siitä ei yksinkertaisesti ole kyse. Tarkoitan, että myyjähän on vähän niin kuin artisti tuolla viihdebisneksessä. Että ei sulla tarvitse olla mitään tiettyä koulutusta tai ei ole olemassa mitään tiettyä taustaa, josta voi tulla hyväksi artistiksi. Jos sulla on vaan se oma juttu ja sä osaat tuoda sen esille, niin sillä menestyy. Tämä sama pätee ihan ehdottomasti myyntityöhön.